Salatut elämät. Ma-p. P. 19.3. alkaen Seemoressa. Sindyn menneisyys paljastuu Jerelle. Miki ja Susu ajautuvat asumuseroon. Henrik ärsyttää Severiä käytöksellään nuorten juhlissa. Vikitellessään Nellaa. Tilanne kuumenee vielä enemmän, kun Nellan Tallinnan ihastus Christian saapuu paikalle. Nellalta salaa kutsuttuna Nellaa tilanne ahdistaa siinä määrin, että hän pakenee paikalta ja päätyy asumaan Lasse vaarinsa luokse. Laurin vangit Sabriina, Monika, Gunnar, Aaro ja Jutta joutuvat tekemään karmean valinnan, sillä Lauri määrää jonkun heistä tappamaan itsensä. Sindyn ja Jeren välillä alkaa kipinöidä romanttisesti, mutta välit muuttuvat pian jäisiksi, kun Jere kuulee Sindyn vieneen aikoinaan Lassen rahat. Seemoressa huomenna.